Avaamme Raamattumme ja luemme Johanneksen evankeliumin 10. luvusta. Jeesuksen nimessä vähän pitemmän tekstin tästä. Totisesti, totisesti minä sanon teille, joka ei mene ovesta lammastarhaan, vaan nousee sinne muualta, se on varas ja ryöväri. Mutta joka menee ovesta sisälle, se on lammasten paimen. Hänellä ovenvartija avaa, lampaat kuulevat hänen äänensä, ja hän kutsuu omat lampaansa nimeltä ja vie heidät ulos. Ja laskettuaan kaikki omansa ulos, hän kulkee niiden edellä, ja lampaat seuraavat häntä, ja ne tulevat kuulevat hänen äänensä. Mutta vierasta ne eivät seuraa, vaan pakenevat häntä, koska eivät tunne vierasten ääntä. Tämän kuvauksen Jeesus puhui heille, mutta he eivät ymmärtäneet, mitä hänen puheensa tarkoitti. Niin Jeesus vielä sanoi heille, totisesti, totisesti, minä sanon teille, minä olen lammasten ovi. Kaikki, jotka ovat tulleet ennen minua, ovat varkaita, ryöväreitä, mutta lampaat eivät ole heitä kuulleet. Minä olen ovi. Jos joku minun kauttani menee sisälle, niin hän pelastuu, ja hän on käyvä sisälle ja käyvä ulos, ja löytävä laitunen. Varas ei tule muuta kuin varastamaan ja tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja yltäkyllä elämys. Minä olen se hyvä paimen antaa henkensä lammasten edestä. Mutta palkkalainen, joka ei ole paimen ja jonka omia lampaat eivät ole, kun hän näkee suden tulevan, niin hän jättää lampaat ja pakenee. Ja susi ryöstää ja hajottaa ne. Hän pakenee, sillä hän on palkattu, eikä välitä lampaista. Minä olen se hyvä paimen, ja minä tunnen omani, ja minun omani tuntevat minut. Niin kuin isä tuntee minut, ja minä tunnen isän, niin minä annan henkeni lammasten edestä. Olen miettinyt kahta asiaa, ja nämä molemmat ovat käyneet tuolla sisimmässäni kamppailua, että kummasta minä nyt puhun, ja nyt toisesta sitten minä puhun. Jeesus puhuu tässä hyvin tärkeästä ja merkityksellisestä asiasta, sellaisesta asiasta, joka koskettaa kaikkia ihmisiä, ei vain joitakin, vaan kaikkia ihmisiä. Hän puhuu tässä paimenesta, hyvästä paimenesta, ja hän esittelee itsensä, minä olen se hyvä paimen. Hän sanoo sen kaksi kertaa tässä, minä olen se hyvä paimen. On hyvä meidän huomioida, että Jeesus Kristus on todellakin hyvä paimen. Hän on sellainen paimen, joka kantaa nimeä vielä tänä päivänä ja tulee kantamaan aina ja iankaikkisesti. Hän on hyvä. Hän ei ole huono eikä palkkapaimen, vaan hän on hyvä paimen. Jääköön tämä, ystävät rakkaat, meidän sydämeemme tänä päivänä tästä kokouksesta, että meillä on henkilökohtaisesti itse kullakin hyvä paimen. Amen. Raamattu kertoo myöskin tästä hyvästä paimenesta muutamia muita tuntomerkkejä. Hebrealaiskirje, jossa täällä jo edellä viitattiin, 13.20 sanoo, joka on iankaikkisen liiton veren kautta se suuri lammasten paimen. Siinä korostetaan nyt tämän hyvän paimenen suuruutta. Hän ei ole vain pieni nappula täällä hetken aikaa vaikuttamassa, vaan hän on suuri iankaikkinen paimen. Kiitos Herralle.
Sitten Raamattu kertoo Pietarin kirjeessä tästä paimenesta, 1 Pietarin kirje 2:25. Te olette palanne sielujenne paimenen ja haitsijan tykö. Nyt tästä hyvästä paimenesta on merkillistä, että mainitaan, että hän on meidän sielujemme paimen. Hän on sellainen, joka haluaa meidän sielujamme hoidella. Aivan henkilökohtaisella tasolla itse kunkin lampaan sielua hän haluaa hoidella. Hän on meidän sielujemme paimen. Ja sitten Pietari 5:4 sanotaan vielä neljäs tuntomerkki hänestä, että ylipaimenen ilmestyessä saatte kirkkauden kuihtumattoman seppeleen. Hän on myöskin ylimmäinen paimen. Ei ole yläpuolella hänellä enää ketään sitten sellaista paimenta. Hän on ylimmäinen. Ja ajatelkaa ystävät nyt tätä, että hän on hyvä paimen. Hän on lammasten paimen. Hän on sielujemme paimen. Ja hän on ylipaimen. Se tarkoittaa sitä, että hänellä on sitten alipaimenia tietenkin, mutta hän on aivan se ylipaimen, ylimmäinen. Kiitos Herralle. Ja ystävät, on turvallista meidän tänäkin päivänä olla hengellisessä kokouksessa ja Jumalan sanan ääressä kuuntelemassa ja tulla ravituksi ja ruokituksi ja näkökykyämme avata, että me olemme todellakin tällaisen paimenen hyvässä hoidossa. Ja voin sanoa, että hän on niin hyvä joka puolella, että jos kukaan, niin minäkin voin tässä sanoa pitkän elämän taipaleen kokemuksesta sen, että mitenkä hyvä todellakin meidän Herramme ylipaimen on. Haluan onnitella kaikkia teitä, jotka olette tämän hyvän päivänen hoidossa. Kiitos Herralle siitä. Mutta nyt minä haluaisin kiinnittää huomiota sitten tähän toiseen puoleen. Ja siinä puhuttiin, että on lammastarha. Lammastarha, jota hän hoitelee, jossa hän laumansa ja tarhansa sitten hoitelee ja käsittelee. Ystävät, tarhoja on monenlaisia, mutta lammastarha, se on minusta miellyttävää. Muistan syntymään kodissani, kun meilläkin oli lampaita. Lampaathan ovat hyvin semmoisia söpöjä, miellyttäviä ja ne ovat sellaisia, jota voi taputella ja ne tuntee sitten sen, että hän, joka lähestyy häntä ja taputtelee, niin sillä on hyvät ajatukset ja hyvät mielet, että se nyt tulee ihan niin lähelle, että taputtelee minua. Ja minä muistan sen, kuulkaa, kun lammasta taputteli siellä, niin sillä saparo heilu. sillä oli osoitus, että se tykkäsi siitä, että nyt tätä lammasta taputellaan ja hoidellaan. Ja jos sille vietiin vielä sitten jotakin erikoista ruokaa, niin se tykkäsi siitä ja se oli hyvin söpö. Lammas on myöskin sellainen, joka on lauma-eläin. Ja kun Jeesus puhuu esimerkkinä ja tällaisena ottaa kuvauksen jostakin asiasta, niin hän sillä aina puhuu meistä ihmisistä. Ja tämä lauma-eläin, se kuvaa meille, kuulkaa sitä, että Herralla on lauma. Hyvällä paimenella on lauma täällä alhaalla maiden päällä. Täällä hän hoitelee tätä laumaansa, niin kuin olemme tänään täällä kuulleet jo tässä kokouksessa erilaisia asioita, niin on miellyttävää kuulla ja havaita
hyvän vainan hoitelee. Ja hän hoitelee meitä ihan henkilökohtaisella tasolla. Mutta ystävät, haluaisin sitten kiinnittää huomiota, että ketkä ovat ne, jotka tulevat tai ovat tässä hyvän paimenen laumassa. Se ei ole ilman muuta selvää, että kaikki ovat tuota hyvän paimenen laumassa. Koska Jeesus nyt täällä nimenomaan sanoo, tässä jakeessa 7 ja 8 on 2 kertaa mainittu tämä asia. Minä olen lammasten ovi. Minä olen ovi. Jos joku minun kauttani menee sisälle, niin hän pelastuu ja hän on löytävä laitumen. Ystävät, on hyvä meidän muistaa ja myöskin sitä toisille tiedottaa, että Herran laumaan, hyvän paimenen laumaan, sinne ei ole kulkaa 10 ovea. Puhumattakaan sitten vielä suuremmista määristä, vaan tähän laumaan on vain 1 ovi. Ja siinä ovessa on nimi Jeesus Kristus. Hän sanoo tämän hyvin selkeästi ja ymmärrettävästi meille kaikille, minä olen lammasten ovi. Tämä pitäisi mennä ratitakin päähän. Tämä pitäisi meidän ymmärtää ja tätä pitäisi meidän viedä viestinä ystävillemme, lähimmäisillemme, tuttavillemme, keitä me tapaamme. Meidän pitäisi olla niin rohkeita ja sellaisia, jotka voisimme tätä tiedottaa eri ihmisille, että tänne hyvän paikanen laumaan on 1 ovi ja se on Jeesus Kristus. Hän sanoi, minä olen tuo ovi. Minä uskoisin näin, että me olemme tästä tietoisia varmaan kaikki. Ja Jeesus sitten sanoo, että joka menee tästä minun kauttani, siis tästä ovesta, kohtaa siinä sen oven ja pääsee siitä sisälle, niin hän löytää sitten laituven. Hän löytää sitten sen lammasten laituven. Se, millä alueella sitten hyvä paimenen tämä laumaa sitten kaitsee ja hoitelee ja ruokkii ja rakastaa. Kiitos Herralle. Ja kun ajattelen tätä, niin on merkille pantavaa se, että hyvä paimen ovi, niin missä tämä ovi avattiin? Minä rakastan erästä laulua, joka on minulle hyvin läheinen ollut koko elämäni taipaleen. Ja siinä laulussa suuri rakkauden meri syntisille aukeni, elon Herran pyhä veri Golgatalla virtaili. Ja sitten siinä sanotaan yhdessä jakeessa näin, että oven aukaisi hän taivaan. Oven aukaisi hän taivaan. Tämä ovi on avattu kulkaa silloin, kun Jeesus ristillä, johonka täällä on tänään viitattukin, johonka Jeesus ristillä antoi henkensä, vuodatti pyhän ja kalliin verensä ja sovitti meidän, siis lampaiden, ihmisten pahat teot ja synnit. Hän sovitti siellä viimeistä piirtoa myöten. Ja kuulkaa, sen takia Raamattu nyt tätä hyvin voimakkaasti alleviivaa ja korostaa ja tuo sitä esille niin lukemattomissa paikoissa, että tämä Jeesuksen Kristuksen valtava työ ristillä, siinä avattiin taivaan valtakunnan ovi. Siinä avattiin se mahdollisuus, että syntinen voi pelastua, syntinen voi saada synnit anteeksi. Hänestä voi tulla sitten lammas, sellainen, jota Herra rupeaa sitten kaitsemaan ja hoitelemaan. Kiitos Herralle. Jeesuksen Kristuksen nimi, hänen ristin kuolemansa ja hänen ihana ja kallis sovintoverensä, kulkaa siinä ovella, pesee ja puhdistaa. Minä muistan sen, kun minä nuorena sain tulla Harjun pirtissä kotikylällä, niin ensimmäisen kerran polvistua Herran kasvojen eteen, ja siinä minä
tunnustin hänelle, että minä olen syntinen, nuorukainen. Herra, ota minut vastaan, anna minun syntini anteeksi. Ja se oli kuitenkin sellainen kokemus, että kun minä lähdin sitten hiihtelemään siitä kotiani kohden, vajaa kilometri oli, ja minä hiihtelin siellä ja kuu hymyili tuolla taivaalla. Ja minulla oli niin syvä rauha ja ilo täällä sydämessä, ja sieltä tuli vaan kiitos, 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 kiitos. Ja sitten tuli vielä oudompi sana, ja se oli sana halleluja. Minä olin rippikoulun käynyt ja rokotettu, mutta minulla ei koskaan sieltä tullut kiitosta Jeesukselle, kun minä palasin sieltä. Eikä koskaan tullut tuota outoa sanaa halleluja. Mutta samana iltana, kun pääsin ovesta sisälle, pelastuin ja sain syntini anteeksi, niin ei siinä kiitelty ollenkaan omaa itseänsä, eikä omia tekojansa, eikä toistenkaan tekoja, vaan siinä kiiteltiin vaan sitä tekoa, mitä Jeesus Kristus on tehnyt, ja sain syntini anteeksi, sain pelastua, tulla uskoon. Ja kiitos Herralle, tähän päivään mennessä ei ole kiitosbiisi vielä loppunut, vaan vielä tänään, kun käveleskelin tuolla vesisateessa tähän kokoukseen, niin siellä vaan minun sydämestäni pomppaili ja nousi uudelleen ja uudelleen. Kiitos, kiitos Jeesus. Ja taisi siellä joku hallelujakin kajahtaa. Kiitos Herralle. Kuka tätä on se, kun on päästy sitten ovesta sisälle lammastarhaan, toisten uskovien joukkoon. Minä olen saanut palvella eri puolilla, niin kuin Tastoveli täällä mainitsi, tässä rakkassa isiemme maassa eri puolilla, eri seurakuntia, ja joka paikassa, missä olen saanut olla, niin Herran lauma on minulle aina ollut rakas. Ja sinne on aina tehnyt mieli mennä. Ei vain silloin, kun minä pääsen puhumaan, vaan silloin, kun minä saan mennä kuuntelemaan. Minusta on ollut aivan mahtavaa aina mennä kuuntelemaan, kun toiset puhujat ovat puhuneet. Ja sen takia minä täälläkin aina tykkään tulla kokouksiin. Ja enkä tule arvostelemaan, vaikka mitähän mä siellä jaarittelen, vaan minä tulen hengelliseen kokoukseen tänne uskovien laumaan, tänne lammaslaumaan, ja minä tulen rakentumaan tänne. Puhukoon kuka tahansa, niin minä tiedän, että nämä alipaimenetkin, niin ne ovat ylipaimenen hoidossa, ja ne haluaa aina sitten tuoda esille, mitä tämä hyvä paimen, ylipaimen on heidän sydämillään laskenut. Kiitos Herralle. Me emme ole tänäänkään tulleet tähän kokoukseen arvostelemaan, mitähän siellä nyt jaaritellaan, vaan me olemme tulleet tänne rakentumaan. Olemme tulleet kuuntelemaan hyvän paimenen ääntä ja saamaan siunauksia ja armon osoituksia siltä Herralta, jonka laumaan me olemme saaneet arvon tulla. Minä tunnen omaani, ja minun omaani tuntevat minut. Ajatelkaa tätä jakoa. Jeesus Kristus, hyvä paimen, sanoo, minä tunnen nämä omat lampaani. Siis huomatkaa, että hänellä on omia lampaina. Ne eivät ole vieraita eikä kaukaisia, vaan ne ovat hänen omia lampaitaan, jonka hän hyväksyy omaksi lampaaksi. Tietysti semmoinen, joka ovelta tulee sisälle, niin hän hyväksyy ilman muuta sen. Joo, vähän sivittelee vielä sitten, ja sinä saat kehdata tai kiitellä Herraa siinä. Hän tuntee sinut läpi kotaisin. Kiitos Herralle. Hän on antanut henkensä sinun edestäsi. Ja sitten voisin sanoa näin, että ikävä puoli on tässä lammaslaumassa, sekin täytyy meidän tässä huomioida, on se, että joku laumasta voi kadota. Jeesus puhuu siitä, te muistatte Raamatusta Luukkaan 15. luvussa. Hän puhuu siitä kadonneesta lampaasta.
Se tarkoittaa, että tämä lammas oli laulussa. Hän oli siellä toisten kanssa jonkun aikaa. Hän rakentui siellä, tykkäsi käydä siellä laulussa ja aina siellä sai siunauksen pisaroitakin. Mutta sitten sanotaan, että se lammas katosi laulussa. Minusta tuntuu pahalta, että joku voi olla ja jättää laulun, Herran laulun, hänen lammaslaulunsa, hänen hoidonsa, hänen rakkautensa, hänen puhtaudensa, voi jättää sen ja kadota laulusta. Mutta hyvä paimen, taas näemme siinä, hän jätti sen laulun siellä sitten jonnekin nurmikolle, minnekä jätti, siellä he saivat olla ja tykkäsivät olla. Niin hyvä paimen lähti etsimään sitä kadonnutta lammasta. Näettekö miten hyvä hän on? Hän kadonneitakin vielä etsii. Hän ei ole tyytyväinen vaan siihen, että hänellä on laulu, vaan hän lähtee vielä työtä tekemään, etsimään, katselemaan ja sieltä hän löysi sen kadonneen lampaan jostakin. Ei kerrota tarkemmin, minkälaisessa tilanteessa tämä kadonnut lammas oli. Ehkä se oli pakettunut johonkin orjan tappuroihin, johonka voi lammas villoistansa jäädä kiinni ja eikä pääse siitä irti. Niin hyvä paimen menee sinne ja iloittelee sen sieltä orjan tappuroista, niistä asioista, jolloin se on sekaantunut ja joutunut kadoksiin poispäin Herran laulusta. Voi tätä hyvää paimenta, mitä hän tekee. Minä ajattelen Raahen laumaa. Missä ovat kadonneet lampaat? Minne he ovat joutuneet? Minkälaisissa tappuroissa he ovat kiinni? Herra, armahtakoon heitä. Mutta tiedän sen, että hyvä paimen etsii heitä. Hän ei pakota ketään laumaansa, vaan hän puhuttelee, hän tekee työtä ja etsii ja löydettyä. Siellä sanotaan sitten tuo löydettyä. Mitä hän tekee? Ottaako hän murskan ja hakkaa sitten sitä lammasta? Ei, vaan sanotaan, että hän ottaa sen harteilleen. Minusta se oli niin valtavan ihana tuo kuva, kun luin sitä kotona, niin hän nostaa sen kadonneen lampan harteilleen ja lähtee sitä kuljettamaan ja tuo sen takaisin laulansa. Kiitos Herralle. Näitä kadonneita lampaita Herra etsii, mutta toisaalta rohkenisin sanoa näinkin, että alipaimenillekin Herra tahtoisi antaa tätä hyvän paimenen mielenlaatua. Että voisimme olla auttamassa, etsimässä, rohkaisemassa ja jopa taluttamassa. Ja ehkä tuntuu siltä, että myöskin joskus kantaakin heitä Herran laumaan. Ja tällä tavalla yhteistyötä tehdä Herramme Jeesuksen Kristuksen kanssa. Kadonneet hän tahtoo etsiä, eksyneet tuoda takaisin. Rikkoja vahvistaa ja niin edelleen syntisiä puhdistaa. Tällainen on tämä hyvä paine. Sitten laumassa on myöskin karitsoita. Siellä kerrotaan meille Jesaja 40 lopussa, että siellä oli karitsoita. Ja sanotaan, että hän otti
tämä hyvä paimen otti niitä syliinsä. Hän ei pannut niitä harteille. Kadonnut lammas tuotiin harteilla, mutta hän otti näitä pieniä karitsoita, niitä söpösiä, niin hän ottaa niitä syliinsä ja hoitelee niitä siinä sylissänsä. Ja sitten siellä vielä sen jälkeen puhutaan imettävistä lampaista. Mitä ne imettävät lampaat ovat Herran laumassa? Kun mä tätä ajattelin, niin mulle tuli hyvin kaunis kuva. Täällä seurakunnan keskellä on kuulkaa tällaisia perheitä, jotka ovat ottaneet kotiinsa hoitoonsa toisten lapsia, joilla ei ole ollut oikein hyvää kotia, ovat hoitaneet. Oltilaisen perhe on esimerkki tästä. Te olette ottaneet, ja on toisiakin perheitä täällä, jotka ovat ottaneet toisten lapsia hoitoonsa. Ja kiitos Herralle, joka ottaa tykönsä yhden tämän kaltaisen. Se ottaa tykönsä minut. Eli kyllä taivas huomioi myöskin tällaiset asiat. Jumala siunatkoon kaikkia sellaisia perheitä, jotka voivat auttaa näitä. Ja minusta tuntuu siltä, että nykyään vielä enemmän on näitä tällaisia onnettomia lapsia, joita ei saada sijoitettua minnekään. Herra, siunatkoon teitä, jotka olette auttaneet näitä tällaisia. Hyvä paimen siis meitä itse kutakin ohjaa ja neuvoo, opastaa. Ja sitten minä luen vielä apostolien teoista luvusta 20. Ottakaa siis itsestänne vaari ja kaikesta laumasta, johon pyhä henki on teidät pannut kaitsijoiksi painattamaan Herran seurakuntaa, jonka hän omalla verellänsä on itsellensä ansainnut. Tässä puhutaan alipaimenille, seurakunnan alipaimenille, joidenka tulisi ottaa vaari kaikesta laumasta, koko laumasta, heikoista ja huonoista ja siltä väliltä. Meissä on itse kussakin aina lampaissakin vielä omia virheitä ja puutteita ja pilkkuja ja likatahrojakin voi tulla siellä kulkiessa tuolla. Niin laumasta, koko laumasta pitäisi ottaa näiden alipaimenien huoli ja hoidella niitä, jotka sitten Herra Jeesus, seurakunnan Herra, on omalla verellänsä itselleen ansainnut. Huomatkaa, että ylipaimen on omalla verellään itselleen ansainnut, ja nyt alipaimenetkin voivat säilyä hänen laumassansa ja voivat selviytyä eon taisteluissa sitten loppuun saakka. Ja sitten se Pietarin kirjeen kohta tässä vielä, että me odotamme ylipaimenen ilmestystä. Kaikki tämä, mitä täällä tapahtuu Herran laumassa, niin se vie meidän katsettamme, uskon otettamme, Herramme ja vapahtajamme puoleen, ylipaimenen puoleen, niin että me saamme odottaa tuon ylipaimenen ilmestystä. Raamattu ilmoittaa meille sen tosiasian, että Jeesus Kristus, hyvä paimen, tulee laumansa hakemaan vielä eräänä päivänä. Ja uskon, että se ei ole kaukana, vaan me lähestymme nopein askelin sitä hetkeä kohden, jolloin tämä ylipaimen
tulee meitä noutamaan ja me pääsemme sitten Herran laumana hupsista yläilmoihin ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Kiitos ja ylistys ja kunnia. Ja minä pyydän, että me lopuksi lukisimme yhteen ääneen tuon psalmin 23. Tehän muistatte varmaan, mitä siinä sanotaan. Ja minä yritän lukea täältä omasta raamatustani ja te voitte yhtyä siellä oman äänenne kanssa aivan tähän samaan. Te muistatte, miten psalmi 23 alkaa. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Viheriäisten niitylle hän vie minun lepäämään. Virvoittavien veteen tykö hän minut johdattaa. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän ohjaa minut oikealle tielle nimensä tähden. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani, sinun vitsasi ja sauvasi minua lohduttavat. Sinä valmistat minulle pöydän minun vihollisteni silmien eteen. Sinä voitelet minun pääni öljyllä, minun maljani on ylitsevuotavainen. Sulla hyvyys ja laupeus seuraavat minua kaiken elinaikani, ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni loppuun asti. Aamen.